Seinäjoen alueen mielenterveysyhdistyksestä Eila Kujala. Olet pitkän linjan mielenterveystyöntekijä, vapaaehtoistyöntekijä, katsoisin näin, eikö niin? Kyllä. Miten pitkään olet toiminut siellä mielenterveystyössä tässä yhdistyksessä? No sellainen reipas 10 vuotta sitä tuli. Ja silloin haluaisin sanoa, että kun minä olin sitä tehtävää, niin kauan etsinyt itselleni, kun mä katsoin, että minä en nyt vielä ole ihan tehtäväni tässä tehnyt, niin tämä niin kuin sattumalta löytyy ja huomasin sitten, että tämähän on just se minulle räätälöity työ. No mikä se oli se lähtökohta, millä läksit tähän, tällä tavalla mielenterveystyötä tekemään? Mikä se oli se syy? Ennen kaikkea mä itse tarvitsin tehtävän. Joo, ja sinä uskallat kertoa, että sinulla itsellesi on ilmeisesti vaikeuksia. Siis mä olin loppuun palannut ammatissani. Mä olin tehnyt 15 vuotta terapeuttista sosiaalityötä ja loppuun palannut siinä. Ja sitten hakenut kuntoutusmahdollisuuksia ja löytänytkin, mutta sitten mulle kävi aika ikävästi loppujen lopuksi tällaisen kuin uuden terapiamuodon psykotraaman kanssa. Ja siitä alkoi niin kuin aivan tavallaan uusi tarina mun elämässäni, josta minä yritin selviytyä. Ja olin yrittänyt selviytyä ja mä olin tavallaan, niin kuin, voin katsoa, että mä olin täysin yhteiskunnan ulkopuolella. Mulla oli vaan mökki. Mutta se voi olla joskus hyväkin, että pääsee aloittamaan alusta. Oliko se sinulle hyvä asia sitten myöhemmin? Se oli siinä mielessä hyvä asia, että silloin minä vasta tunnustauduin näin pitkään pohjalaisella meni ennen kuin minä tunnustauduin mielenterveyspotilaaksi. Ja se auttoi lähtemään sitten takaisin yhteiskuntaan? Se auttoi lähtemään niiden pariin, jotka oli mun vertaisia. Ja se oli tärkeää? Se oli tärkeää. Ja nyt sä oot tehnyt siitä kirjan, eikö niin? Mä oon tehnyt kirjan siitä tiestä, minkä mä oon kulkenut, mikä ei ole ollut helppoa. Ja sulla oli tässä varmaan isompikin ajatus kuin vain kertoa omaa tarinaa. Sä haluaisit varmaan jotain muutakin. Ennen kaikkea mä halusin niin kuin kertoa sen, että miltä se yksityisen potilaan kannalta tämä hoitokenttä näyttää. Minähän kulin koko hoitokentän läpi. Miltä se näyttää? Aika huono. Siis jos ajatellaan ihan yksilön kannalta, jos joku joutuu siihen, niin sillä mielellä kertoo. Tämän palautteen on antanut myöskin yksi samaisen hoitavan yksikön. No tämä tavallaan peilaa tätä nykyaikaa myös, että kun liitto tekee näitä barometria, niin kyllä tässä viimeisessä barometrissa tämä sama asia tuli myös hoitotahon puolelta. Totta kai. Että kaikki ei olekaan menekään niin kuin pitäisi mennä. Joo. Ja sinun kohdalla se, no sinä olit vähän kapinanne ilmeisesti. Minä olin myös aika paljon kapinanne. No auttoiko se? Siis missä? Että sait asioita eteenpäin sitten kuitenkin. Et oma asiassa muittenkin ehkä yhdistyksessä. Nyt täytyy sillä lailla, siis siinä vaiheessa kun mä oon ottanut tämän tehtävän, niin oikeastaan mun oma aktiivinen kapinani oli jo takanapäin, että enhän mä olisin pystynyt yhteistyöhön, jos mä olisin ollut kapinassa. Että tavallaan se oli se, mitä mä nyt sen sanoisin selkeästi, että kyllähän yhteistyötähän se vaan, se on yhteistyötähän tämä vertaistyö on ennen kaikkea, niin se, että ei siinä passaa niin kuin kovin paljon omaa kapinaansa tuoda enää, että kyllä silloin pitää olla niin kuin tavallaan niin kuin sinut itsensä kanssa. Mutta näetkö tämän koko ajan tämän mielenterveystyön väärän linjan, sanotaan puhutaan väärästä linjasta, joka ei tuota tuloksia, niin tämmöisenä ihmisoikeusloukkauksena ja loukkauksina? Sitähän se nimenomaan on. Miksi sitä ei puhuta sillä nimellä sinun mielestä Suomessa? Kyllä siitä nyt jo puhutaan. Sitä tänä päivänä puhutaan. Entäs miten siihen tartuttaisi sitten? Mikä se keino laajemmin olisi? Minusta tavallaan niin kuin pitäisi aivan alusta lähteä koulutus. Mutta silloin me ollaan tavallaan, puhutaan kuitenkin sivistysvaltiosta. Että onko se sivistysvaltio merkki? Mikä täällä sivistynyttä on muukaan? Niin, se on kyllä hyvin sanottu toisaalta. Eihän täällä ole sivistyksessä, että enää voinut kymmeniin vuosiin, kun ei sivistyneet ihmiset on haudassa. Se saattaa olla totta, mutta mitä tässä kirjassa sitten, mikä tässä on se ydin? Silloin en ole tätä kirjaa lukenut, mutta tätä takasivua vähän selannut, että mikä on se ydin, mitä sä haluat tällä kirjallasi? No ennen kaikkea mä haluan,
että sen lukeva ihminen niin kuin tajuaa asioita mielenterveyskuntoutujan kannalta. Ja sitten mä myöskin omaa historiaani käyn siinä aika lailla läpi, koska asioillahan on aina tausta. Ensinnäkin mä oon sotaorpo. Siinä on jo yksi. Sitten mä oon hyvin ankaran kasvatuksen saanut. Ja siis tavallaan niin kuin hyljätty lapsi, niin kuin tämä takakansi sanoo. Mutta varmaan yksi ajatus voisin kuvitella olisi tämmöinen toivon antaminen muillekin. Että tästä voi selvitä. Totta kai. Se ei ole vaan semmoinen selviytymistarina siinä mielessä. Mutta toivo syntyy tästä kirjasta. Se syntyy, se on siinä ihan viimeisessä lauseessa. Joo. Että se ei ole sillä lailla niin kuin tavanomainen selviytymistarina. Se on kertomus siitä, mitä minulle tapahtui, mutta se niin kuin päättyy siihen, kun minä löydän sen tehtävän. Eli siitä alkaa sitten uusi tarina. Voisiko tähän loppuun sitten vetää yhteen, että kuitenkin se kaikkien meidän ihmisten inhimillinen asia on se, että löytyy elämän tarkoitus ja merkitys. Viktor E. Frank sanoi. Hän varmaan sitä etsi omalla tavallaan. Hän selvisi keskitysleiristä sillä, että siis hän selvisi ja hän koki, että ne ihmiset, jotka selvisi, niin ne oli löytänyt sille sielläkin olemisellensa tarkoituksen. Ja tämä oli mun motto. Ja voisiko laajentaa sitten, että mielenterveyskuntoutujakin voi löytää ja pitää löytää se elämäntarkoitus. Kyllä, koska siinä on se olennainen, siinä tarkoitus. Selvä. Kiitoksia kovasti tästä.